esityslistalla olleet asiat on loppuun käsitelty. Oliko täällä aloitepuheenvuoroja pyydetty? Valtuutettu Immonen, oliko teillä aloitepuheenvuoroja? Jaha, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, arvoisat viranhaltijat, arvoisa yleisö. Varkauden kaupunginvaltuuston aloite koskee museotoiminnan kehittämistä kaupungissamme. Ehdotan, että museotoiminta siirretään nykyisestä ahtaasta toimipaikastaan Fredenkadulta Tehtaan koululle. Karl Lindahlin suunnittelemassa tiilirakenteisessa arvorakennuksessa vanhalla puutaloalueella toimivan tehdasalueen lähistöllä olisi runsaasti tilaa museotoiminnan kehittämiseen ja esille tuomiseen mitä erilaisin tavoin. Kaupunkimme pitkä teollinen kehityskaari nykyiseksi kansainväliseksi vientiteollisuuskaupungiksi on hyvin tallennettu ja ainutlaatuinen. Teollinen ja arkkitehtuurinen kehitys on tallennettu kattavasti museon yli 5 miljoonan valokuvan kuvamateriaalissa, joka on Suomen museoista viidenneksi suurin. Museolla on näin ollen poikkeuksellisen mittava ja arvokas aineisto vaalittavanaan ja perinteen esille tuomiseksi mitä erilaisin näyttelyin ja teemoin Tehtaan koulun ainutlaatuista miljöitä hyödyntäen. Kulttuurimatkailun lisääntyminen on matkailusektorilla kasvava alue, joten siihen tulee panostaa edistämällä museon toimintaa ja mahdollisuuksia kaupunkimme pitkän kehityskaaren esille tuomisessa ja kulttuuriperinteemme vaalimisessa. Kiitos. Kiitoksia, jos saa aloitteen tänne saatetaan työjärjestyksen mukaisesti kaupungin hallinnossa valmisteltavaksi. Ja esityslistalla ei ole enää myöskään aloitepuheenvuoroja. Tässä yhteydessä ilmoitan kuitenkin valtuutetulle samalla kun toivotan kaikille hyvää itsenäisyyden juhlapäivää, niin toivon, että kaupungin valtuutetut ja kaikki huomioivat itsenäisyyspäivän paikallisen juhlinnan. Itsenäisyysjuhlahan on Varkaussalissa itsenäisyyspäivänä kello 14. Ja näin ollen voidaan ilmoittaa, että tämän kokouksen pöytäkirja tarkastetaan 4. päivänä joulukuuta. Tänä vuonna pidetään nähtävänä se kaupungin verkkosivulla seuraavana päivänä. Valtuuston kokous julistetaan päättyneeksi ja pöytäkirjaan merkitään kuntalain mukaisesti valitusosoite.